Moni terve kaikille. Nyt te tehdään tota pitkän tauon jälkeen. Niinku oikeesti mitenkään pitkä tauko tässä on ollut. Et mä oon niinku tehnyt tämmösen videon, missä te näette mun facein. Niinku kommentoikaa alas, jos mun naama on vähän muuttunut. Ja nyt kun tulee talvi ja kylmä, mankikin on jo talvi teloilla, niin mietin, että vois tehdä nyt tämmöstä. Tai alkaa tekee tämmösiä niinku vaan kamera just, jossa kuvailee tälleen Jonneelle. Et voitte ehdotella tonne kommentteihin kanssa, että minkä tyylisiä, mikä alkaisin tekee. Jotain mopoaiheisiä kautta ihan jotain haasteetkin tai mitä nyt niinku ennen vanhaa tehtiin. Te luitte nyt otsikon, niin tosiaan tänään katsotaan teidän menopelejä, jota jengi tietää, no varmaan just ketkä näitä on nyt suomalaiset Eero Syrjä ja ne on tehnyt, niin meikäkin nyt matkii. Jos jotkut joskus muistaa, niin mä tein tämmösen videon viime vuonna. Siinä jossain viime vuoden lopulla, mutta sit mulla poistui ne 30 videoa, niin se video lähti siinä. Se oli just joku seuraajan menopelityyppi. Mä tein viime vuonna semmosen, mut se poistui, niin ei voi mitään. Te oot nyt pistänyt tänne IG Diree, niin mulla näitä kuvia, ja oikeesti näitä tuli varmaan 200 kuvaa, että sori jos sun kuva ei nyt päässyt tänne videolle. Mä just kysyin IG:ssä kans jengiltä, että haluatteko, että mä aloin tekemään semmosen sarjan, että niinku tänne tulee just, että kaikkien kuvat pääsis, koska näitä tuli niin paljon. Mä en yhteen videoon viitin mitään 200 kuvaa laittaa, niin pistäkää liike, jos haluatte lisää näitä. Tai niinku sarjan nyt mä teen tästä. Mulla on nyt tää puhelimessa otettu kuvat näistä ja talteen kaikki, niin lähdetään kattoo mitä menopelejä jengillä on. Venatkaa. Nyt on ensimmäinen, tällään, mä nyt en nimi tässä sano, mutta kuitenkin ensimmäinen tällään mopedi on tämmönen 88 BR Gilera. Tällään hieno sinimusta, tämmönen, noi katteet on tommoset nätit, niin onks toi vähän vaalean siniin tai tolleen. Ja sit tossa on vissii, ja mä nyt saa ihan selvää mikä putki tässä on, mutta joku tehari kuitenkin, joku alakauttainen. Ja sitten tää äijä sanoo vielä, että tää kulkee joku 120 km/h ja lähtee aika hätäseen, että niinku on tää mopoks aika hemmetin tehokas, että kyllä nyt munkin manki jää kyllä tolle, että ehkä kukaan ei tiedä tätä, mutta mulla on ollut tällainen Gilera. Se oli niinku ihan eka mopo, mikä me ostettiin mulle, mutta sitten mä kirjoin vielä pienen storytimen. Niin. Mä opettelin sille niinku vaihteet ja ajaa silleen, mutta mä en oppinut vielä silloin. Mä opin vasta mankille vaihteet tälleen. Mä en osannut silloin, kun mä hommattiin tuo Gilera ensimmäiseksi. Niin mä kaaduin sitten Gileralla hiekkatiellä, niin sitten mä myytiin sen ja sitten mä en enää halunnut ajaa se, kun se oli liian korkea mulle ja tälleen. Ja sitten tää oli muutenkin kaksitahtinen, oli vähän vaikea ajaa, mutta sitten me myytiin toi pois ja se on sellainen, oliko sellainen mustapunainen. Tai ainakin sellainen joku musta katteita tälleen. Sitten olisi seuraavaksi manki. Ja jengi on varmaan nähnyt tämän mankin nois TikTokissa. Ja onko tää nyt se mint.monkey? Vai mikä tän IG? Eiku, siis toi, mikä toi on? TikTokki. Olette varmaan nähnyt. Tänä ajan manki on ihan pirun näetti. Mä oon kuullut huhua, että tääkin on aika nuori tää äijä, kuka tän on rakentanut. Tää nuorempi kuin mä ainakin. Ja niinku, tää on rakentanut tän ihan ite ja tälleen, niinku oikeesti niinku propsit sille äijälle oikeesti, jos sä katsot videoa, niin on oikeesti nätti. Tossa oli vissiin 140 vai mikä tossa oli, ja tää on arvosanotaan varmaan 5/5, että tää on kyllä pirun nätti. Nextii tämmönen Yamaha Aeroxi, ja tää on ihan nätti kans, tää näyttää tämmöseltä, onks tää tällään niinku viininpunane, tai tämmönen tää väritys, ja tää on tällään tehive, että tääkin näyttää olevan. No mun mielestä ennen Aeroxit ihan hienoa silleen. Tähän on sanottu, että katteet on maalattu automaalaamossa ja muuten laitettu isolla rahalla. Että tämähän on kyllä rahaa varmaan käytetty ja tälleen. Ja tässä toisessa kuvassa on, täytyy nyt näytä toista kuvaa, mutta tässä on tää tehoputki, niin tää on vissi joku, mikä tää onkaan, joku TT:n putki, mä en oo ihan varma tosta merkistä. Kyllä tossa näkee, että on isolla rahalla laitettu, koska aika hemmetin mintin näköinen ja tälleen, että oikeesti on tähän rahaa mennyt tähän mopoa kanssa. Tää nyt ei kertonut tätä, mikä CC tää on, mutta kyllä mä luulen, että tää on joku 50 tai joku vähän isompi, mutta sitten tossa seuraavaksi Suzuki PV, tämmönen OG:n näköinen tällään kelta, mikä tää on? Kelta musta NS tai tällään niinku Soliver Suzuki PV tällään keltainen. Tosi nätti mun mielestä. Nää on oikeesti tämmönen vanhan väritykset on mun mielestä ihan nättejä. Vakio vissii toi kilventeline ja vakio tanko ja vakio valo. Mä en näistä PV sillä tiedä, mutta kyllä ainakin vakio siltä näyttää. Tää ei vissiin sano, mä en mulle nyt kuvasi, mutta tää sanotaan vissiin ihan 50, että ei ole mikään virivehe, mutta jos mä oon väärässä, niin korjaa ja tuohon kommentteihin. Mun mielestä tää on ihan 50 PV, että jos sille ei viritetty. Mutta tossa seuraavaksi tämmönen Amiga, ja oikeesti tällään, nää Amigat on oikeesti ihan hemmetin nättejä. Niin tää on joku tällään musta. Onko tää nyt matta musta vai kiiltä musta? En ihan näe, kun tossa on lunta tossa kuvassa. Lisävalo tungettu tohon ja niinku näin Amikoihan menee vissiin toi mankin kone joku, niinku ihan sellainen nelitahtikone, että ne on silleen varmaan aika helppoja niinku rassaa ja tälleen, että kyllä mä niinku talvella tämmösen ottaisin mielellään. Mä vaan ihan varmasti lämmitys tässä Amigas, mut kai tää on ihan 4/5. Tää on mun mielestä ihan nätti. Joo, mennään seuraava. Sitten ois Nextii, tämmönen Beta. Tää on vissiin tämmönen aika tuunattu, ihan nätti tämmönen
omaperäinen. Mä ainakaan tämmöstä oikein nähnyt tiellä tai kylällä vastaan tullut. Niin. Tämmönen lila musta. Tämä on ihan nätti beta. On vissiin, kyllä mä luulisin, että tämä on custom tarrasarja tässä. Ja tommoin keltainen valo ja sitten pinnapillit on just valko kautta tommoset. Onko tämä nyt lilaa väri tai tommoset? Että niinku. Ja sitten tämä ei sanoa, että se on 77 BR. Sama kuin siinä kilaraskella. Siinä on vissiin 88 BR. Tässä on 77 BR. Sitten jotain muita hilpeitä. Tää äijä yrittää, että saadaan messuille. Ja alakautta nää putkikin löytyy. Se ei vaan tässä, onko se näkyisi tossa kuvassa vähäsen tuolta alta, mutta tässä kuitenkin joku tällainen tehoputki löytyy. Että kyllä tääkin varmaan lähtee ja jättää jotkut mankit. Että no, tää nyt on kaksi tahti. Sori nyt kaksi tahti rakasta. Mä annan 4-5 tälle. Seuraavaksi tämmönen manki. Ja mä otin tän mankin nyt sen takia, kun tää näytti vähän ei mun mielestä hienolta, koska mun mielestä toi, onks tää nyt pluskymppi swingi, kun mä luulen, että on pluskymppi swingi. Niin mun mielestä toi on ihan hieno. Toi, ja sit muutenkin on matalaproffat. Mä oon muuten niinku kasireikästä on silleen ihan hieno. Matalaproffat ei mun mielestä oo. Ja muutenkin toi perä nousee aika hemmetistä. Toi on varmaan joku 3-20 vai 3-30 iskarit, mä en tiedä. Toi aika hemmetin pitkät varmaan. Ja eestä jo vakio keulaa. Ja toi kone, kertoks tää äijä, mikä kone tässä oli? Ei, okei. Mä luulisin, että joku, jos mä nyt heittämään, onko tää 125 tai joku Lee Funny tossa ainakin lukee, että olisiko tää 125 vai joku tällainen. Mistä tää katsoo, että videolla tää alkuttaa mikä CC. Mun mielestä 125, mutta voin olla väärässä. Sillä ihan nätti, mutta mä tosta perästä vaan tykkään. Tarakkakin mun mielestä kuuluu manki, että niinku, jos ei ole tarakkaa, niin ei se mun mielestä mankilta näytä. Että kyllä tarakka mankis pitää olla. Mä annan tälle 3-5. Toi perä olisi vaan vähän lyhyempiä tälleen, jos tää, ja tarakka löytyisi, niin jostain sitä ihan hieno. 3-5. Sitten olisi nexti mun kaverin Yamaha VR, ja pitäähän tässäkin videossa yksi Yamaha VR olla, niin tällainen kulta kautta lila kautta tämmönen musta, kiiltävän musta Yamaha VR, ja sit on tummennettu kalvoja tälleen. Mä voin sanoa, että tää on yksi hienompia VR, tää on just tämmönen stuntti VR ja tällainen, että täällä kyllä jaksaa stunttia vetää, ja käppärikin löytyy, sit on pikakaasu. Kone oli ihan 125 mun mielestä, ja sillä ei ole mitään tehty. Sit oliks tää Akran änkkä, joo. Tappeja on joka lähtöä. Tuolla on niinku renkaistapit ja sit tuolla takaan on tapit ja sit tossa niinku matkustajan tää jalat tai niinku, niin siihen on laitettu stunttitapit ja noi tangonpää painot tuoli ja oma peränen. Että näitä ei kyllä paljon kyllä näe tän näköisiä VR-iä. On tää niinku oma perä mun mielestä ainakin. Et joo, mä annan tälle 5-5, on tää sen verran hienoja. Sitten viimeisimpään, mutta ei vähäisimpään, on tämmönen perusmanki, jota tosi nätti kans. Tässä on tehoputki löytyy ja tää on vissi ihan 50. Vähän koroiskari laitettu, vakiovanteet. Tarakka kulmille. Sitten on toi, mun mielestä mankin vakiopenkki on nätimpi kuin toi, mikä toi on toi tuolla littaa, mikä menee tuommoin, minkä voi ostaa jostain niinku Mobosporteista tämmöistä vakiopenkki, mutta se on, siitä on tehty kuppivenkki. Se on mun mielestä nätimmät. Mutta kaikilla on oma maku ja en mä dissaa silleen. Sitten tää väri on just tämmöin ns. Viininpunan kautta musta. Onko toi nyt viininpunan? On toi mun mielestä viininpunan. Sitten keskietkö vissiin viininpunasti. Ihan perus nätti. Mä annan tälle 3-5. Mutta joo, kiitti, kun nyt katsotte tämän videon ja pistäkää like. Ja mä tosiaan teen nyt mikä tää, näistä aina tekee sarjaa, jos te vaan tykkäätte näistä, niin pistäkää videot tykkää, jos haluatte, että mä teen sarjan tästä arvostelan menopelejä videosta. Laittakaa näitä menopeleistä, mä kyselen IGS niitä. En nyt ei tarvitse laittaa, mutta kun mä seuraavan videon kyselen, niin laittakaa niitä menopelejä IGC tai IG Dire. Mä laitan niistä IG, se löytyy tuolla deskistä IG. Ja. Joo, niin ei muuta. Pistäkää tykkäys, jatkaa kanava. Se oli kutteihin täällä ja jees. Kiitti. Moi.